Smörgås, niinku Zorro. Niin kuin uhottiin, tänään on Raw Recap, eli jos Raw Recap, WWE Raw Recap by Peter Dim. Eli jos sinulla on vielä tämän viikon, eli viime maanantain Raw katsomatta, älä katso tätä vlogia, jos siis meinas katsoa sen. Nimittäin, nyt enemmän kuin spoilataan, nyt käydään koko show läpi. Ei jää mitään arveluttavia asioita, ei jää mitään sattumanvaraisia asioita. Kaikki, mitä tapahtuu, minun tulen kertomaan, joten siitä ei spoilaamatta selviä, joten tästä eteenpäin video kiinni. Okei, show starttaa. Teddy Long on kehässä ja sanoo, että nyt on Lesnarin ja John Cenan matsin sopparin kirjoitus, koska ensi sunnuntaina on Extreme Rules ja siellä heillä on Extreme Rules match, joka on vähän niin kuin hardcore matsi, eli siinä on kaikki sallittu. No, Cena tärähtää kehään iloisesti hymyillen. No en ehkä hymyillen, hän oli vähän nyrtsi. No sitten tulee Mr. Excitement, John Laurinaitis, joka siis on Raw ja SmackDownin tämänhetkinen general manageri. Eli tämmönen pahis hahmo, authority, eli tämmönen niin kuin auktoriteettihenkilö. Ja hän tulee sanomaan, että sorry, Lesnar ei ole paikalla, ja tää homma tehdään Lesnarin, miten se sanotaan, on his terms, eli Lesnarin, käykö teidän ikinä tolle, että tiedätte, mitä se on suomeksi, ei kun englanniksi, mutta te ette tiedä, mitä se on suomeksi. Tai siis niinku, ette osaa samasta suomeksi. Eli se tehdään niinku Lesnarin ehdoilla, että sitten kun Lesnar tulee, niin homma hoidetaan. Mä mietinkin tässä, että minkä takia tää nyt on tupattu tähän niinku shown startiksi, koska tähän nyt on kuitenkin se mehiukkain asia, mitä WWE:ssä tällä hetkellä on, periaatteessa se isoin angle, niin miksi olisi starttiin lykätty, mutta niinhän siinä käy, että sitten Laurinaitis käskee Teddy Longia, joka siis on nyt Laurinaitiksen avustaja tahtomattaan, koska hänhän oli SmackDownin entinen general manageri, mutta WrestleManiassa oli matsi. Molemmilla herroilla oli omat joukkueet, ja se kun mä joukkueen voittaa, niin hänestä tulee molempien general manageri, ja näin pääs käymään, että Mr. Excitement John Laurinaitiksen joukkueen voitti. Niin, pienen painostuksen jälkeen Teddy Long pyytää John Cenaa poistumaan, mutta ennen kuin John Cena lähtee tehdä mitään, alkaa pahoamaan Edgen tunnari. Edgen pitkästä aikaa helottaa kuvioihin. Mies hän tosiaan jäi eläkkeelle. Hänellä oli vakavia loukkaantumisvaikeuksia. Olisi ilmeisesti, jos olisi jatkanut, niin olisi ollut halvaantumisriski ja sun muuta. Edgen oli leikannut tukan pois. Edgenillähän oli aina sanonut pitkä letti. Harmittaa tosiaan, että kaikki old school painijat, tai no ei nyt old school painijat, mutta meikäläisen ajan painijat, kun mä olin suuri fani, niin heillä oli kaikki silloin pitkä tukka. Chris Jericho, Christian, Edge, kaikki on nykyään lyhyillä leteillä, mutta ei se mitään. Edge tulee vetää promoon sen alle, että sä et ole sama jävä, mikä sä ennen olit. Ja se sanoo, se käskee, että sun on pakko voittaa Lesnar, koska Lesnar ei välitä paskaakaan faneista, se ei välitä bisneksestä mitään, kun taas Edge ja Cena teki kaiken ne pelkästään siksi, kun ne halus tehdä sitä. Ne halus painia, ne halus viihdyttää, ne halus olla ykkösiä siinä lajissa, kun taas Lesnarli ei voisi vähempää kiinnostaa, se haluu vaan, että maailman pieni viulu soi, saada paljon fyrkkaa. Okei, siitä sitten ensimmäisen ottelun, joka on Chris Jericho vastaan Kofi Kingston, ja mä olin itse asiassa semmoinen, että nämä jätkät vois saada jotain hyvää aikaiseksi, jos niille annetaan aikaa, mutta mä epäilen, että tämä on kuitenkin semmoinen 5 minuutin räpeilys, että Kingston jobbaa mallikkaasti, kun Jerichoilla on suht iso feudi päällä CM Punkin kanssa. Mutta sillähän annettiin aikaa. Se oli ihan hyvä ottelu. Kofi Kingston sai muutaman near fallin. Se oli semmoista niin kissahirileikkiä, että siinä vähän niin kuin molemmat sai niitä near falleja. Near fallia aikaa. Hetkinen. Joo, ei mitään. Piti vaan tarkistaa, että kuinka paljon mulla on nauhoitusaikaa. Mutta sitten lopulta Chris Jericho oli siellä maassa vähän virumassa. Ja itse asiassa täytyy muuten sanoa, että Kofi Kingstonin SOS-liike on törkeä hieno. Mä en ole ihan liian mistä nähnyt, sitä ei ihan kukaan jätkä tahansa voi ottaa vastaan, mutta ainakin Chris Jericho otti sen näyttävästi vastaan. En osaa yhtään selittää, mun olisi liike, jos sellainen.
Tosiaan Jericho makoili siellä maassa. Toi Kofi Kingston meni apronille, eli sille niinku naru kehäköysien toiselle puolelle, sinne ihan sinne kehän laitaan, ja siitä hyppäsi silleen niinku springboardina narulle. Oli tekemässä jonkin sortin crossbodya, mitä lie, ja Chris Jericho teki siitä codebreakerin, eli codebreakerhän on semmonen, että molemmat polvet ja toisen pää. Teki ilmasta sen, sitten vielä Walls of Jerichon ja Kofi Kingston taputti. Tietenkin isompi herra voittaa, mutta oli ihan ok matsi. No matsin jälkeen vielä Jericho heittää promoa, että aikoo voittaa ensi sunnuntaina tulevan Chicago Street Fightin, joka on siis CM Punkia vastaan. Ja heittää sitä samaa paskaa alkoholisti läppää, mitä tässä nyt on WrestleManian jälkeen tässä feudissa kuullut. Että kuinka CM Punkin faija on alkoholisti ja hänen siskonsa on narkkaria. Että CM Punkin veressäkin on se alkoholismi siemen, että hänestäkin tulee. Koska CM Punk on straight edge mies, ei käytä huumeita, ei käytä viinaa, ei tupakkaa. Arvostaan. Joten Chris Jerichossa yrittää tässä feudissa nyt saada CM Punkin ratkeamaan alkoholiin. Ja hän sanoo leikkisesti CM drunkiksi. Ja sitten hän sanoo, että hänellä on joku lahja CM Punkille. Ja sitten tuleekin backstage haastis, siellä on CM Punk ja hän näyttää minkä lahjan hän on Jericholta saanut. Se on iso korillinen erilaisia viinapulloja ja siinä sitten hän itse ottaa yhden jonkun Jack Daniels pullon käteen ja antaa korin Joshille, Josh Matthewsille ja sanoo, että sä varmaan keksit näille käyttöä. Josh Matthewsin hymy on kuin korvasta korvaan, hän on kuin hangun keksi, kun saa sanoa ison korin viinaa. Sitten CM Punk jää siihen. Pyöttää sitä flindaa kädessä. Feidautuu. Sitten tulee taas matsi. R-Truth vastaan Lord Tensai. Lord Tensaihan on tosiaan Albert A-Train, minkä varmaan moni teistä muistaa. Semmoinen helvetin karvaselkäinen iso ukkeli, joka sitten WWE:stä lähettyä meni Japaniin ja teki siellä merkittävän uran. Ja voi sanoa, että mies on paremmassa kondiksessa kuin ikinä. Mä en oikeastaan koskaan Albertista liiemmin välittänyt, koska siihen aikaan, kun mä katsoin painia, siellä oli hirveästi isoja ukkoja, niin oikeastaan isot ukot ei erottunut. Muutamia isoja ukkoja oli, mitkä erottu, mutta muuten kaikki oli semmoista turhaa massaa. Mutta nyt Lord Tensai on ihan mielenkiintoinen hahmo. Ja mä toivon, että siitä jonkin sortin main eventeriä tauttais. Se on aika uhkaava force. Sehän otti muutamat ensimmäiset ottelut silleen, että se ei edes selättänyt, vaan se pieksi vastustajat tyyli siihen kuntoon, että tuomari joutui keskeyttää se ottelu. Mut joo, mä en tykkää ideasta, että R-Truth on jobberi, koska R-Truth on helvetin hauska. Mä haluaisin siltä enemmän mikki-aikaa, mä haluaisin siltä enemmän backstage-tarinoita. Se on hauska mies, hauska hahmo. Se oli ehkä pikkusen hauskempi silloin, kun se oli heel, mutta kyllä se nyt facenekin menettelee. Tosiaan se oli aika nopea ottelu. Lord Tensai tekee ns. Mitä mä sanon sumu kädeksi, se puhaltaa sitä vihreätä sumua, mitä Tajiriki aikoinaan puhalsi naamalle, eli sillä on ihan vihreä käsi ja se nappaa tuosta otsasta kiinni ja pamauttaa maahan ja pinnaa. Se on siitä. Sitten tulee Kane, joka promoaa. Hänellä on feudi Randy Ortonia vastaan ja se feudi ei kiinnosta ketään. Ei ainakaan mua. Randy Orton on tällä hetkellä uusi John Cena, eli maailman tylsin, tekee aina samat läpät sen matseissa. Siinä ei ole mitään tarttumapintaa. Se on todella tylsä. John Cena on päässyt siitä eroon. Mun mielestä siitä on tullut mielenkiintoinen taas. Se oli pitkän aikaa todella bore, mutta nyt Randy Ortonista on tullut firman isoin bore. Randy Borton, niin kuin jotkut hauskasti sanoo. Kane promoaa bläblä. Mä en se oikeastaan hirveemmin kuunnellut sitä. Sitten Randy Orton keskeyttää videokuvaa, tulee isolle screenille. Kane, I'm over here! Siinä oli jotain semmoista, että toi Kane oli jossain SmackDownissa hakannut ensin Cowboy Bob Orton, eli Randyn faijan. Randy onko siellä backstageillä ja Kane hakkaa senkin, ollaan lyijyputkella. No Randy on sitten siellä screenillä ja sanoo, että minä kostan tämän, mitä sinä teit isällesi. Minulla on tässä sinun isäsi ja sinun Paul Bearer sidottuna rullatuolissa. Ja
Orton lykkää se onkin kylmiö ja iskee oven kiinni. Ja tota, Kanehan sille panic stone, what the fuck, what the fuck. Randy lähtee menee, sitten Kane alkaa yhtäkkiä naurata, että kyllä sinun pitäisi, Randy, tietää, että Paul Bearer ei ole minun isäni, vaan minun isäni on the devil himself, koska hänhän on paholaisen suosikki poika. Ja häntä ei voisi kiinnostaa Paul Bearerin jutut, eli mies jäi sinne kylmiön törkeästi. Sitten seuraavaan otteluun, joka on Alberto Del Rio ja Cody Rhodes vastaan Big Show ja Great Khali. Siis kuka buukkaa näitä vitun otteluita? Ensinnäkin, ketä kiinnostaa Big Show? Ja toiseksi, ketä vittu kiinnostaa Great Khali? Okei, Great Khali on varmaan sen takia firmassa, koska Intiasta saadaan sitä kautta rahaa, koska se on intialainen star. Mut älkää please tunkeko noit kahta äijää saman tag-tiimin. Siis niinku, maailman hitainta. Ja vielä Great Khalilla oli jalkarikki jostain syystä, mä en nyt ole ihan varma, että mitä sille on tapahtunut jossain SmackDownista tai jossain. Mutta sillä oli jalkarikki ja se oli vielä niinku entistä hitaampi. Sillä kesti varmaan 2 minuuttia tulla se helvetin ramppiala sinne kehään. No ei siinä mitään. Alberto Del Rio ja Cody Rhodes pelas helvetin hyvää heel wrestling ja pelas siis otteli. Ne nopeita taggeja, ne telo vaan Big Show'n jalkaa. Ne teki sille kaikkea. Mut sitten yhtäkkiä Big Show rävähtää, niinku sille ei ole mitään käynyt, se liikkuu kehässä helvetin nopeasti, antaa clotheslinein perään, liikkuu vitun vikkelä, se unohti täysin sen jalan, mitä se oli 5 minuuttia, oli tuottu sen jalkaa. Jätkä ei myy sitä yhtään, siis toi on just se, mitä mä vihaan eniten painissa, siis kehäpsykologia on se yksi juttu, mitä mä rakastan kaikista eniten. CM Punk on aivan törkeän hyvä siinä, siis jos joku workkää sen jalkaa, niin se myös muistaa sen ottelun viimeisellä minuutilla. Sitten kun se saa sen, niin kuin, sen sparkin, että nyt tulee niin kuin hänen offensive drive, niin se muistaa sen vielä, se linkuttaa sitä. Se ei tee semmosia liikkeitä, mitä se ei pystyisi tekemään, jos sillä olisi jalka oikeasti rikki. Mut ei Big Show, siis voi vittu mua vitutti se. No, sehän päättyy niin, että chokeslam Cody Rhodesille ja 1-2-3. Niillähän Cody Rhodesilla ja Big Showlla on feudi, koska se oli jo ennen WrestleMania. Big Show voitti yön Codelta Intercontinental-mestaruuden. Mä en halua nähdä sitä mestarina. Toivottavasti nyt Extreme Rulesissa Cody saisi sen vyön pois siltä. Toivottavasti mä en jaksaisi kauan enää katsella. Big Show saisi kyllä laittaa eläkkeelle jo pikkusta hiljaa. Sitten tulee backstage-läppää. Siellä on Teddy Long, Mr. John Laurinaitis, Eve Torres ja Chris Jericho. Chris Jericho väittää, että hän on nähnyt, että CM Punk on naukkaillut vähän viinaa. Olisiko se nyt se pullo, minkä se otti siitä viinakoresta, että olisiko se sen tyhjentänyt. Ja hän vaatii, että Laurinaitis pitää tämmöisiä selvyystestejä kehässä CM Punkille, että nähdään, onko hän kännissä. Wow. Mä todella tykkään, mihin tämä Angela on tähän mennessä menossa. Straight Edge mies ollut koko elämänsä. Silloin Pepsi-logo tatuoituna tuohon ihan läpäällä, koska silloin kun se oli tuolla collegeissa, niin kaikki sen opiskelijakaverit otti jotain lempikaljamerkkejä tatuoineeksi, niin hän oli niin läppätkä, kun ei juonut viinaa aika kaljaa silloin, niin hän otti Pepsi-logon. Todella hienoa. Sitten näyttää, kun Brock Lesnar käppäilee tonne halliin, ja Josh Matthews on ottamassa häntä vastaan, ja haluaa haastatella vähän siinä, ja Lesnar menettää sitten hermonsa ja nappaa miehen rekkaa vastaan ja sitten taputtelee vähän poskelle ja oikoo sen pukua ja lähtee taas pois ja Josh Matthews vaan sanoo, että damn it, meikäläinen vaan tekee mun työtä. Lesnar suuttuu siitä nappaa miehen ja heittää lavasteista läpi. Sitten näytäänkin pari minuuttia sitä, kun maailman pienintä miestä laitetaan baareille ja siinä on 5 vai 6 semmoista kunnon sikaniska ensiapumiestä ja Josh Matthews semmonen niinku ehkä näin pieni jätkä, niin sitä nostelee tupareilla ja sitoo sitä. Joo, onpa hienoa. Sitten tulee naisten matsi, mitkä mä yleensä kelaan, koska naiset on boring as fuck. Mutta siinä on Nikki Bella, Bella Twinsien toinen daami matsaamassa. Mä justiin luin internetseistä uutisista, että Belloilla on sopimus loppumassa, niitä ei todennäköisesti jatketa, joten mä ajattelin, että tää on yksi viimeisiä hetkiä, kun mä näen Bella Twinsseja, joten kun ne on mun rakkaita, niin
mä halusin katsoa sen matsin. Se on Beth Phoenixia vastaan ja se on vielä diivojen mestaruudesta. Ja kun mä olin tuon uutisen kuullut, että Bella Twinsit on lähtemässä pois, mä tiesin tasan, miten tässä tulee käymään. No, Eve Torreshan sitten ennen kuin matsi ehtii käynnistä tulee sanomaan, että hän on nyt John Lauren Aidiksen avustaja ja hänellä on velvollisuus tehdä tästä showsta entistäkin viihdyttävämpi, joten hän teki tästä ottelusta Lumberchill-ottelun, joka on siis naisten versio miesten Lumberjack-matsista, eli siellä on koko rosteri kehän ulkopuolella, aina jos painija lentää sinne, ne Lumberjackit piekseen ja heittää takaisin kehään. Eli periaatteessa nyt oli sama juttu, että se oli akkoja täynnä se. Klik, mä kelailin sitä. Ja sit mä yhtäkkiä näen, että Nikki Bella pitelee mestaruusvyötä ja sen Bella Twinsien biisoa. Mä olisin, että hä? Anteeks? Sit mä kelasin vähän taaksepäin ja siinä oli jotain semmoista, että Beth Phoenix oli jotenkin loukannut jalkansa, kai sitä oli piesty tai potkittu tai jotain. Ja Nikki sai sen roll-upilla sen mestaruuden itselleen. Mä en todellakaan tiedä, mitä ne on tekemässä. Siis Beth Phoenix. Sillä oli yli 200 päivän titlerruni. Se oli pisin naisten mestaruuden runi, mitä on ikinä ollut. Se on voittanut vaikka ketä. Kelly, okei, se ei ole mikään vartottava vastustaja. Se voitti tämän Jimmy Snukan tyttärenkin, Tamina Snukan, joka oli niinku siis, se oli pitkästä aikaa semmoinen daami, että toivoisi olla niinku Beth Phoenixin tasoinen painija helposti. Eikä mikään tommonen niinku silmäkarkki niinku Kelly ja Bella Twinsit. Mut ei, Taminakin sen jälkeen haudatti, sitä on varmaan sen jälkeen näkynytkään, kun se ottelu oli. Nyt Nikki Bella. Bella Twinsit, jotka on lähtemässä firmasta. Ja toinen heistä saa naisten mestaruuden. Roll upilla. Mä en todellakaan tajua, mihin tää WWE on menossa, mutta just. No, sitten tulee backstage storia. Mr. CM Punk on siellä ja Terry Long sanoo, että hänelle tehdään nyt tämmösiä selvyystestejä. CM Punk käyttäytyy vähän niinku se olisi kännissä. Se alkaa riehumaan, fuck this, ja heittelee kaikki juttuja, rikkoo paikkoja. Sitten tuleekin näitä selvyystestejä. Se on kaksi kyttää kehässä. Siellä on Terry Long, siellä on Chris Jericho ja CM Drunk. CM Punk tulee oikein laiskan näköisesti, vähän niinku kompastelee siinä matkalla ja siinä vaiheessa meikä lyö niinku kättä naamaa, et vittu, onks ne oikeesti niin tyhmiä, että ne laittaa tommosen straight edge jampan näin paskaan angleen, että se on mukaan ottanut viinaa ja tämmöstä. Siinähän on se, että jos nämä tyypit nytten todistaa, että CM Punk on kännissä, niin hän menettää vyönsä, mestaruutensa ja se annetaan suoraan Chris Jerichalle. No, siinä sitten Kyttä sanoo, että niin, siihen pakettaa sinne promoa ja sanoo WWF Universe. Ja tää pätkä, minkä mä katson, se oli huonosti sensuroitu. Ja se oli sille WWF, juppii! Ja kuuli ihan selvästi sen F:n. Ja sehän on tabu. Eihän se ole WWF. Siitähän tulee isot oikeusjutut, jos he näyttäis logon. Niin kaikki logotkin on aina sensuroitu, jos on WWF-logo. Niin se oli hauska. Sitten poliisi sanoi, että hei, sinun pitää sanoa aakkoset väärinpäin. CM Punk yrittää sanoa, X. Se ei kuka osaa aakkosia niin kuin väärinpäin. Hieno pointti. Jos multa sanotaan sanoa aakkoset väärinpäin, niin selvinpäin tai käännös, niin ei varmasti tulisi. Sitten siinä on keskellä kehää viiva. Häntä käskitään se kävelemään. Kävelee ihan päin persettä. Se siinä vaan että ei vittu, mä en katso enää koskaan tätä. Tää on viimeisin roo, mitä mä tuun ikinä kattoo. Meikäläisen suosikkihahmon pilaa tolla tavalla. No, siinä sitten Teddy pyytää, että kun poliisi sanoo, että kyllä, Tamies on kännissä, he's intoxicated. Teddy sanoo, että sorry CM Punk, mutta sun pitää luovuttaa mestaruusvyö hänelle. Se oli hyvä, kun CM Punk sitten sinne vähän arpoo ja antaa lopulta sen vyön. Teddy vähän pyörittää sitä, se ei oikein tiedä, miten päin sen pitää sitä vyötä. Niin Chris Jericho nappaa heti siitä kiinni ja sanoi, oh come on Fumble Fingers, give me the title. Ja mä repesin niin saakelisti, kun mä just ennen sitä olin niinku narska, että hei, kun Teddy pyörittää sitä myötä, no miten päin se nyt on. Ja sitten toinen sanoi sitä vielä Fumble Fingeriksi, niin se oli Chris Jerichoilta aivan äärimmäisen hieno leikkaus päässä. Mutta sitten, Punk on se, että hetkinen, että hän haluaa sittenkin yrittää uudestaan. Se oli, niin mikä se oli se ensimmäinen homma on? Mitä poliisit keski tekee, vieläkin vähän niinku näyttelee semmoista kännistä. Ai aakkoset väärinpäin.
Jätkä vetää sitten aakkos väärinpäin samalla kun kävelee sitten saakeli linjaa edestakaisin. Eli se oli vaan trollannut Jerichoa koko sen ajan. Ja sen jälkeen, kun hän on silleen, että C, B, mikä se tulee viimeisenä, se on siinä Jericho edessä A, ja lyö mikrofonilla Jerichoa päähän, ja sitten ne alkaa broolaamaan, ja se siitä. Sen jälkeen tulee matsi. Sheamus vastaa Mark Henry, Daniel Bryan erikoistuomarina. Sheamus mestarina on vähän semmoinen väritön, hajuton, mauton, ja se tyyli, miten se otti Daniel Bryanilta WrestleManessa sen mestaruuden, miten se kesti, 18 sekuntia. Daniel Bryan on pussaamassa tyttöystävää, kääntyy. Pro kick 1-2-3. Tällä tavalla alkoi tai tämän vuoden WrestleMania. WrestleMania 28. Jätti vähän kylmäksi nimittäin. Yleisö oli maailman lämpimmin. Yes, yes! Ja sit tommonen. Ei siinä mitään. Mut joo, matsi on paska. Bryan härnää siinä, kun hän on erikoistuomari. No niin, lyö, anna tulla, lyö. Ja Sheamus on... Ja sitten Mark Henry tulee, boom, tekee jonkun liikkeen ja selättää. Ja Bryan laskee maailman nopeita 1-2-3. Ja Sheamus häviää. Ja sen jälkeen Sheamus ja Daniel Bryan alkaa broolaamaan. Ja Daniel Bryan pistää Sheamuksen lebellokkiin, minkä hän sanoi viime Raw'ssa, että se on tästä lähtien jeeslock. Eli hän pisti sen jeeslokkiin. Sitten tulee tag team mestareiden ottelu, mutta kyseessä ei ole mestaruusottelu. Primo ja Epico, jotka ovat mestareita, dikkaan tiimistä. Todella paljon taitavia jätkiä. Heillä on Rosa Mendes siinä mukana, heiluttamassa pyllyä. Sekin on ihan kiva. Ja sitten tulee häröpallo tag-tiimeitä vastaan. Zack Ryder! Woo woo woo! Ja Santino Marella! Miten liian meneekö? Cobra! Matsi on aika bore. Primolle Cobra. Pum! 1-2-3. Santino ja Zack Ryder voittaa. Santino on ollut US-mestari. Toivottavasti näistä ei nyt tehdä tag team -mestareitakaan. Tag team -pöistä sen verran, että ne on maailman rumimmat. Ne on niinku, siinä on semmonen pyöreä bronssinen lätkä. Ja sitten semmoset pienet bronssiset lätkät täällä. Siellä niissä... Mitkä ne on ne? Hihnat. Maailman rumimmat vyöt, ihan hirveet. Ja ne on uudet, ne on just tehty, joskus pari vuotta sitten. Ai. No sitten tulee backstage-pätkää, Kane ortoilee. Hetkinen, jääks mulle joku... Niin joo, siellä kun Kane veti sitä promoa, niin Randy Orton hyökkäsi kimppuun ja löi sitä tuolla lyijyputkella mahaa ja bla bla bla. Kane pakenee katsomaan. No Kane hortoilee ja sitten pitelee mahaa, tai vitsi. Näkee sen kylmiön, mihin Randy Orton lykkäsi Paul Bearerin. Avaa sen ja käy hakemassaan vetää teipin Bearerin naamalta ja se on Kane! You saved me! Ja Kane on silleen, että hahaa, minä tulin pelastamaan sinut miltä itseltäni ja lykkää sen takas ja se no! Vittu ne huudot on niin parhaa, niin kimakka, läskiä ei oo. Se menee sinne ja iskee takaisin kopin oven kiinni. Siis kuinka monta kertaa nyt Paul Bearer on tapettu WWE:n ohjelmassa? Se oli jossain Undertakerin matissa, oli siellä jossain hemmetin hiekkaa, sitten mihin koko ajan valuu hiekkaa vaan vettä, vaan mitä se oli. Ja nyt se on kylmiössä. Voi mies parkaa, mitä se joutuu kestämään, kaiken näköistä. Sen jälkeen tulee taas tag team actionia. Hornswogglein mukana on The Funkasaurus, Brodus Clay. Brodus Clay on tällä hetkellä yksi mun suosikeista. Brodus Clay on semmoinen iso mörkö, Dominant Force, joka sen piti debutoida moneen monta kertaa. Aina Roossa oli silleen, joku Lorna Ayers puhui puolemmasta, joo, Brodus Clay, että ensi viikolla se debutoit. Ja sitä ei koskaan näkynyt. Ja se oli ehkä hyvä, ettei ne lykännyt sitä niinku perus isona ukkona sisään. Vaan ne teki sille gimmikin. Funkasaurus. Se kaveri soi funkki. Se tulee tanssien saakeli eli kahden semmosen hyvännäköisen tummaihoisen naisen kanssa, milloin ehkä maailman muhkeimmat perseet. I like. Ne pitää hauskaa, ne tanssii. Diskopallo pyörii, valot vilkkuu.
todella hienoa. Ja tosiaan Hornswoggle, tämä lyhytkasvuinen WWE:ssä. Ja heitä vastaan on Ziggler ja Swagger. Eli Dolph Ziggler ja Jack Swagger. Ja Dolph Zigglerista sen verran, että mies on WWE:n tuleva suurin jamppa ikinä. Ei siis kooltaan suurin, vaan niin kuin olemukseltaan suurin. Hän on superstara. Silloin kaikki saa painia. Se on helvetin loistava puhumaan. Se on niin karismaattinen mikkimies, ettei mitään rajaa. Ja se tosiaan silloin myyntityylissä, eli miten se ottaa liikkeet vastaan, silloin on semmoista pientä The Rock-maista ylimyyntiä. Ja se on todella näyttävän näköistä, kun se joku iso liike, ja se vielä pikkusen myy sen yli, lentelee ihan, että miten sattuu. Se on todella hienon näköistä. Matsi ei kestä pitkään. Viki nousee kehään ja käy läppäisemässä Broudusta naamalle, joten siitä tulee diskaus ja Broudus Clay ja Hornswoggle voittaa. Ja sen jälkeen nämä Broduksen naiset tulee siihen Vikille vähän kukkoilemaan. Ja sitten Viki alkaa sanoa, että mä alan tässä kavereita, joka hakee Broduksen hatun ja laittaa sen Broduksen päähän. Ja kaikki on hyviä. Sitten Hornswoggle puree Viki Guerreroa perseeseen tai jonnekin. Ja kaikki nauraa. Kaikilla on hauskaa. Paitsi mä itken. Mä itken verisiä kyyneliä. Sen takia, koska mä en tykkää yhtään, että Dolph Ziggler on tuossa Funkasauruksen kanssa jonkin sortin feudissa, koska mä en halua, että Ziggler on mikään jobberi, mikä auttaa jonkun isomman staran nousemista. Mä en halua, että se on joku askel rappusissa. Ja toisaalta mä en myöskään halua, että Funkasaurus häviäisi vielä tässä vaiheessa, joten mä toivon, että tää feud ei tule jatkumaan. No niin. Nyt on sitten illan viimeinen asia, se mitä yritettiin tässä shown alkuvaiheessa lykätä pystyyn, eli tämä Extreme Rules Match, sopimuksen kirjoittaminen John Cenan ja Brock Lesnarin välille. Lesnar tulee kehään isona. Näyttää vähän löysältä, en tiedä onko mies kunnossa, mutta ainakin vielä pystyy hypätä tasajalkaa siihen kehän reunalle. Mikä on aika massiivista. Olen yrittänyt itse monta kertaa, koska olen tosiaan itsekin showpainimiehiä. Se ei ole helppoa. Siinä epäonnistuen monesti olen. Olipas hienosti sanottu. Sitten sen on musiikin paukku, mutta miestä ei ole missään. Ei missään. Lesnar tosiaan alkaa puhumaan, vetää vähän promoa siinä. Ja hänen mukaansa Cena pelkää. Cena pelkää eikä uskalla tulla, mutta hänellä on John Laurinaitikselle vähän asiaa. Hänellä on nimittäin vaatimuksia. Ja hän sanoi, että hän ei kirjoita nimeään sopimukseen ennen kuin nämä vaatimukset täyttyvät. Ja eli siis ensimmäinen vaatimus on se, että kaikki asiat, mitkä koskee Lesnaria ja mitä Johnny Boy, Mr. Excitement, John Laurinaitis on päättämässä, niin hänen täytyy kysyä Lesnarilta ensin, ja Lesnarin pitää hyväksyä, sitten vasta ne asiat tulevat toteen. Toinen, Lesnarin tulee saada käyttää Vince McMahonin, eli firman ykkösäijän yksityisjettiä. Hän haluaa myös, että hän saa tulla ja mennä miten haluaa, ettei hänellä ole mitään tiettyä aikarajaa, että hänen pitää olla tuohon aikaan hallilla ja tuohon aikaan poista. Eli hän haluaa olla vapaa kuin taivaan lintu. Ja sitten kun esimerkiksi Sheamus potkasi tuomaria päähän, hän sai siitä joku 500 000 sakot, niin Lesnar sanoi, että häntä ei saa sakottaa, vaan jos hän tekee jotain vastaavaa, niin hänen pitää saada lisää rahaa. Yleisö buuaa, kuulostaa niin kusipäältä. I like. Sitten myös nimen muutos, eli Monday Night Raw pitää muuttaa tyyliin Monday Night Raw starring Brock Lesnar. Ja yleisö ei tykkää, ei pätkääkään. Ja tosiaan ottelu Extreme Rulesiin ei tule, jos näitä ehtoja tai vaatimuksia ei täytetä. Ja Mr. Excitement, Mr. Johnny Boy, Laurinaitis sanoi, että selvä, minä hyväksyn nämä. Miehet paiskaavat kättä. Ja siinä vaiheessa John Cenan musiikki tulee, mies tulee se nyrpeänä, hänellä on taas pitkästä aikaa
ketju kaulassa, missä on lukko, pyörittää sen käden ympärille ja on silleen, että vitsi, mä kyllä nyt niin lyön niin vaan, että minä lyön. Ja sitten Brock Lesnar alkaa sinne vähän härnäämään, että kun mä aistin sen, kuinka paljon sä pelkäät mua, ja siinä vaiheessa John Cena on se, mä nopeasti nimen paperin ja miehet tuijottaa. Ja Brock Lesnar heittää sen pöydän, mikä siinä on, heittää sen John Cenan jalkoihin ja lähtee pois kehästä ja peruuttaen nousee kohti ramppia. Miehet tuottavat toisiaan ja show päättyy. Sellainen Raw. Olihan siellä mielenkiintoisiakin asioita. Unohdin muuten mainita sen, että tuolla oli myös semmoinen, tämän Epicon ja Primon tag team ottelun jälkeen oli semmoinen segmentti, missä Epicon ja Primo vähän riiteli, että mistä se häviö tuli, ja sitten AW, eli Abraham Washington, tämmöinen uusi managerikasvo, tarjoaa palveluitaan heille. Hän on aikaisemmin tarjonnut Mark Henrylle palveluitaan. Saa nähdä, että toivottavasti se rakentaisi jonkun tämmöisen Midgard stablen. Se olisi hienoa. Mutta tosiaan, semmoinen show. Oikeastaan ainut kiinnostava asia tässä oli justin Brock Lesnar, mutta senhän pohjalta tämä on pitkälti rakenneltukin. Ja saa nähdä, että miehen ensimmäinen matsi sunnuntaina. Saa nähdä, mitä siitä tulee. Innolla odotetaan, kauhulla pelätään ja kaikkea semmoista. Mutta tämä video on livahtanut liian pitkäksi, joten mä en viivästellä tätä loppua enempää. Huomenna taas normaali vlogsia. Mä nähdään taas silloin. Moro!